Moi taas täältä Filminurkasta, hyvät katsojat. Taas meillä on mahdollisuus tutustua muutamaan erilaiseen leffaan. Ensimmäisenä vuorossa Asterix ja Obelix Britanniasta, joka on tutuista sarjakuvista tehty leffa oikeilla näyttelijöillä. Sitten vuorossa on The Hangover osa 3, joka on luokassa kohellusleffat. Viimeisenä skifitoimintana Men in Black 3. Sattuipa hauskasti kaksi leffaa, jossa on osa 3 menoillaan. Aloitetaan Asterixilla ja Obelixilla. Vuonna 50 ennen Kristusta valloitettuaan Gallian, Egyptin ja Hispanian, Caesar tuo Rooman nimen aina Britannia-nimiselle saarelle saakka. Uskomatonta! Jumalat ovat puolellani! Mahdammeko pystyä pitämään puolemme ikuisesti? On kuitenkin eräs kylä, joka on onnistunut tuossa urotyössä. No niin, Poppiks, nyt on aamu. Maalla noustaan aikaisin. Joo, mutta minä tulen Parisiumista. Ja siellä menen tähän aikaan nukkumaan. Hauska tutustua. Kättelemmekö? Obelix! Kiva, että lähdemme Britanniaan. Heillä on siellä ihan uusia roomalaisia. Tulemme pian takaisin. Tervetuloa Londiniumiin. Kuulin, että kaikki brittinaiset ovat rumia, mutta hän on hyvin viehättävä. Hän on nätti ja tuo mustamekko sopii hänelle tosi hyvin. Minusta tuntuu, ettei hän pidä minusta. Haluatko siis miellyttää neitä? Pieni lahja ilahduttaisi. Gallialaiset ovat nousseet maihin ja heillä on salainen ase tynnyrissä. Erinomainen uutinen. Eikö tuota pikkukullat? Mitä sinä taas teet? Minä maistoin vain. Ihan pikkusen, ei paljon. Kutsutaan palkkasoturit, Norman, joilla on se erityinen ominaisuus, etteivät he tunne pelkoa. Senkin pelle lauma! Päästä irti! Pelottele! Eikö olekin hieno tilanne, pyöveli? Tämä on tosi kiinnostavaa, koska jos kerran elämässään tapaa pyövelin, niin se on silloin usein viimeinen kerta. Tällä kertaa Asterix ylittää kanalin auttaakseen pikkuserkkuaan Fritaxia Julius Caesarin kohtaamisessa ja roomalaisten invaasion estämisessä. Sarjakuvista tutut hahmot ovat siis muuttuneet lihaksi ja vereksi, eli oikeat näyttelijät näyttelee heitä. Ihan hauska koko perheen leffa, pläjäys, mikä ei sen kummemmin yllätä, mutta tämän kuitenkin jaksaa katsoa läpi. Välillä oli ihan vähän aikaa tunne, että kyseessä on B-luokan leffa. Jos käytetään rahaa noin 61 miljoonaa euroa, niin eihän silloin voi olla kyse B-luokan elokuvasta, eihän. Uskon, että aiheesta olisi saatu parempikin versio, mutta nyt tulos on keskinkertainen. Ei paha, ei hyvä. Leffa pitää sisällään kyllä hauskoja kohtia ja pientä sarkasmia englantilaisia kohtaan. Tähtiä Asterix ja Obelix Britanniassa saa. Katsotaan näyte, miten jenkkikaverit koheltavat taas uudessa leffassa. My God, it's got the voice of an angel. It's breathtaking. Grazia plena. I told myself I would never come back. Don't worry, it all ends tonight. Someone needs to burn this place to the ground. Ooh, I like that. Can you remember me? Pick the object! Yes, sir, can you remember me? Yeah. I wanna pick the object! We've been on a lot of adventures together, but it seems like you haven't learned anything.
anything. I'll be in the limo. Ryhmän mustalammas tuntee vieläkin kaipaavansa sisältöä elämään, joten hän on nakannut nappulat nurkkaan ja antanut periksi luonnollisille toimintatavoilleen. Mikä Alanin tapauksessa tarkoittaa, ettei hänellä ole mitään rajoja, suodattimia tai harkintaa, kunnes henkilökohtainen kriisi lopulta pakottaa hänet hakemaan hänen kipeästi kaipaamansa apua. Ja kukapa olisi parempi varmistamaan, että hän ottaa tuon tuiki tärkeän ensimmäisen askeleen, kuin hänen kolme parasta kaveriaan. Tällä kertaa luvassa ei ole polttareita eikä häitä. Mikä siis voisi mennä pieleen? Mutta kun susilauma nostaa kytkintä, kaikki on mahdollista. Nyt kundien on vietävä loppuun se, minkä he ovat kerran aloittaneet, palaamalla sinne, mistä kaikki alkoi, Las Vegasin, tavalla tai toisella. Kaikki päättyy tähän. Jos olet nähnyt tämän trikologian kaksi ekaa leffaa, niin pakko on sitten nähdä tuo kolmaskin. Tämä ei tosiaan sovi kaikille ja ikärajakin K-12 on siinä ja siinä. Jos tykkää ronskista huumorista ja roisista kohtauksista sekä kohelluksesta, niin tämä on katsomisen arvoinen juttu. Minusta kuitenkin sarjan eka ja toka olivat paremmat jaksot kuin tämä kolmas. Välillä tuntui, kuin tämä olisi tekemällä tehty, vaikkakin oli leffalla omat hyvät kohtauksensakin. Näyttelijäsuoritukset olivat silti samaa vakuuttavaa tasoa, mitä aikaisemminkin. Mutta jokin tästä puuttuu ja mieti vieläkin, mikä se jokin oli. Tähtien Hangover 3 saa... Lopuksi kurkistetaan, mitä kuuluu Men in Blackille. I have everyone's attention, please. Okay, you know your kid won the goldfish in that little baggie from the school fair and you didn't want that nasty thing in your house, so you flush it down the toilet? Well, this is what happened. I am getting too old for this. I can only imagine how you feel. I promise you the secrets of the universe, nothing more. So there's some secrets out there that the universe don't know about? Kay! Kay! There is no Kay. He's been dead for over 40 years. What? Somehow history has been rewritten. There has to be a reason this is happening, and Kay seems to be at the center of it. You're gonna send me back to 1969. Here, take this. Now all you have to do is jump. I'm not jumping off of this building. Time jump. You've got 24 hours. After that, there is no coming back. Kay? How do you know my name? I'm an agent of Men in Black, but I'm from the future. We're partners. Good future man work, too. First of all, I'm gonna need my gun. No. Space gun. Get these in the future? That's what I'm talking about. We're running out of time. We're running out of clues. And there's an invasion coming. So really, we need to go right now. All right. Hey, man, hey, how old are you? 29. Oof. You got some city miles on you. Elokuvassa Men in Black 3 agentit J. Will Smith ja K. Tommy Lee Jones palaavat ajassa taaksepäin. Palveltuaan rankan 15 vuoden rupeaman erikoisyksikkönsä riveissä, se ei ole nähnyt yhtä ja toista uskomatonta, mutta mikään, eivät edes avaruuden syvimpien syövereiden omituisimmat örkit saa häntä yhtä ymmälleen kuin hänen aina niin ilohduttava ironinen työparinsa. Kun agentti K, henki ja koko planeetan tulevaisuus ovat vaarassa, agentti J joutuu matkustamaan ajassa taaksepäin palauttaakseen asiat oikeille tolalleen.
And 3, 2, 1, go! Cut. Good, let's play it back. Leffa on oikeastaan ihan hyvä ollakseen jo kolmas versio suositusta skifi-sarjasta Miehet mustissa. Not pleasant, he was my friend. Last chance, who are you and what do you know? Olen aikaisemminkin todennut, että kun aika matkustetaan, niin helposti menee katsoja sekaisin, mutta onneksi pysyin kärryllä tässä tarinassa. Juonen kulku oli sujuvaa ja hauskaakin katseltavaa. Kysymys kuuluukin, olisinko voinut tehdä jotakin toisin, kun olin nuori? Tällaista on turha enää miettiä, ellet satu omistamaan aikakonetta. Parempi kysymys olisikin, mitä voisin tehdä nyt, että tulevaisuudessa voisin olla yhtä ylpeä siitä, mitä ratkaisuja olen tehnyt. Katsotaan tämän loppuun, millaisia kommentteja 13-vuotias Daniel sanoi tästä leffasta. Päähenkilö, niin sen pitäisi minulle pelastaa tuolta menneisyydestä se työkaveri. Sen nimi on K. Sitten siitä tulee aika moni seikkailu. No mun mielestä se erosi niistä toisista, että se oli paras ja siinä oli hyvä juoni ja paljon huumoria. Ja se on hauska. No mun mielestä ne suoriutui tosi hyvin, kun kaikki osasi hyvin näytellä ja oli hyvät roolit ja ihan niin kuin luotu niille. Suosittelen sitä nuorille ja aikuisille ja kaikille, jotka pitävät huumorista ja vähän niin kuin actionista. Mä antaisin sille tähtiä varmaan jotain 80. I guess it'll do for now. What the hell are you talking about? Of course it was the whole truth. I told you everything. Problem with a lie is once you start lying, you put your... Tähtiä meni Black 3 saa. Tässä oli taas muutama leffa. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!